tekemässä matkaa kohti uimahallia hieman kiireisesti. En osannut ajatella, että heitän Annin töihin tänään ja se menee 12 ja mä vietin hidasta aamua YouTube-videoita katsellen ja sillain sängyssä ja nyt kello on jo kohta 20:10. Eli sanotaan, että tunti 20 minuutin päästä viimeistään niin pitäisi olla lähtemässä Annia viemään töihin. Niin oli merkattu joku tosi tekninen treeni, mutta ajattelin vaan uida putkeen sen varmaan sen 2 kilsaa, mitä siinä oli merkattu sille treenille. Katsoo vähän miten vointi, että vedänkö mä 1,5 vai 2 kilsaa. Mutta ajattelin, että kun en oo pitkään aikaan koskenutkaan veteen, niin olisi kiva ihan vaan hakea vähän tuntumaa ihan vaan uimalla. Niin mä nyt tein sit silleen. Ja joo, ihan kiva pitkästä aikaa mennä veteen joskin taas sama juttu niin kuin olen moneen kertaan tässä sanonut, että kun ei ole siinä treenirutiinissa, niin tää treenaamaan lähteminen tuntuu. No nyt tää oli tavallaan kiva silleen, että oli vähän niin kuin pakko lähteä suht ripeästi, niin ei kerennyt niin kuin miettiä ja viivästelee ja tälleen asiaa. Mutta ei sitä ihan samanlaisella innolla lähde treenaamaan nyt, kun on ollut taas pitkä aika treenaamatta kuin mitä silloin, kun on hyvässä treeniputkessa. Mutta toivotaan, että tää tästä taas palautuu normaaliksi aika nopeasti. Ei siinä semmoisen jonkun 5 päivää, kun on putken treenannut, niin sit se siitä kyllä palautuu taas sillain, että on innolla lähes treenaamaan. Mut mennään nyt uimaan. Katsotaan mitä siitä tulee pitkästä aikaa. Uinnit uituna ja Anni heitetty töihin. Kuvittelin uineeni 1500 metriä ja myöskin kello luuli, että mä olin uinut 1500 metriä, mutta sitten mä katoin intervallit, niin siellä oli pari niin nopeata intervallia, että en ollut uinut 1500 metriä. Olin uinut 1400 metriä ihan ok peissillä. Oli kiva kyllä uida pitkästä aikaa. Ja kiva, että se kulki noinkin hyvin se uinti. Oikein positiivinen homma. Nyt menen kaverin kanssa syömään vähän edua. Ja sitten pitäisi tehdä vähän ton vaatebisneksen eteen hommia. Mulla tuli kenkiä Espanjasta, niin sitten ennen mun reissua jo, niin pitäisi käydä ne läpi, kun ilmeisesti niistä on osa tehty vähän eri lailla kuin osa ja mä en tykkää siitä toisesta osasta ja tykkään siitä toisesta osasta, niin pitää käydä läpi ne ja sitten miettiä, että pitää katsoa ensin, että kuinka iso osa niistä on mitenkäkin ja mitä sitten tekee niillä, että lähdetäänkö mä nyt takas tehtaalle sitten ne, mitkä on tehty eri lailla kuin mitä pitäisi. No, katsotaan. Aina jotain säätöä näiden asioiden kanssa kyllä. Tänään oli vuorossa tommonen tunti 10 minuutin juoksutreeni. Missä oli tarkoitus olla 3 kertaa 10 minuuttia anaerobisella kynnyksellä, mutta mä vedin sen viimeisen vähän pitkäksi. Et mä vedin niinku 10 minuuttia ja sit olisiko ollut yli 17, mitä mä vedin sitä vikaa intervallia. Joku 10,3 kilsaa olisikohan ollut sit se treeni. Mutta äsken tapahtui jotain ihan hienoa. Mä laitan tähän video.
niin mä näin tuossa takapihalla äsken lumikon. Mä en ole ikinä nähnyt semmoista, mä katsoin. Mun piti googlettaa, että mikä se oli, mitä mä näin. Mä en tiennyt, mikä se oli. Niin Wikipedia-sivullakin lukee, että on hyvin harvinaista nähdä sitä, koska se on yleensä jossain myyrien koloissa ja kasvustossa ja tällainen näin. Tossa se meni takapihaa pitkin ja sit katos tonne johonkin. Oli aika siisti. Tässä takapihalla, niin kuin mä oon aiemminkin sanonut, niin näkee jos jonkinnäköistä eläintä. Mutta toi oli ensimmäinen kerta, kun näin lumikon. Joo. Tää on kiva. Tää on kun mä olisin joku Disney-prinsessa, kun tossa takapihalla on niin paljon, jos jonkinnäköistä elukkaa. Huomenta täältä uimahallin pihasta. Kello on, olisiko se jotain 7:20 aamulla. Ja vähän kyllä väsyttää, mutta ei ihan niin pahasti, mitä mä ajattelin. Jäi vähän lyhyeksi unet yöllä, mutta ei voi mitään. Joo, tänään on vähän teknisempi uinti luvassa. Siellä oli, jos jonkinnäköistä tekniikkajuttua, niin meinaa sitä, että pitää ottaa puhelin mukaan altaalle, että näkee, että mitä pitää tehdä. Mutta joo, toi oli taas pitkästä aikaa suht aikainen herätys. Aamu 6 heräsin tänne. Niin joo, mutta nyt mä lähden uimaan. Nyt on treeni tehtynä. Mikä jumppa. Mä en pystynyt 4 kertaa 10 minuuttia 100% FTPstä. Oli hapokasta. Mutta joo, aika rankka treeni. Musta tuntuu, että ehkä ton kipeyden jäljiltä pikkusen vielä, niin ihan kaikista kovimman intensiteetin treenit, niin vähän hapottaa, mutta kattelin hyvää leffaa, itse asiassa katselen vieläkin. Tässä lopputwisti näköjään tulossa State of Play-niminen leffa Netflixistä. Suosittelen. Musta tuntuu, että mä oon nähnyt tän ennenkin, mutta sit on niin kauan aikaa, että yleensä mä muistan tosi hyvin kaikki elokuvat, mitkä mä oon nähnyt, mutta nyt en kyllä muista, mitä tässä tapahtuu. Suosittelen. Ja joo, mukava olla taas tässä niinku treenin rytmissäkin. 164 syke tällä hetkellä kertoo siitä, että kun tää on loppupalauttelu, että kuinka kova treeni toi oli. Sitten sauna ja kylmä Pepsi Maxi. Mä unohdin ihan kokonaan aamulla sanoa, mut kävin vetään uintitreenin 2,5 kilsaa. Ja ihan ok uinti. Siellä oli, kun mä menin sinne, niin siinä radalla oli mun lisäksi 2 henkilöä. Se oli ihan tosi jees. Ne oli vähän hitaampia kuin mä, mutta oli helppo ohittaa, kun oli vaan 2 henkeä siinä radalla. Mutta sitten jossain kohtaa siinä oli varmaan ainakin 5 tai 6 tyyppiä mun lisäksi. Se oli sentään se oli niinku 50 metrin niinku, allaset. Oli pitkä allaset. Mutta kuitenkin siinä oli varmaan 6 tai 7 tyyppiä mun lisäksi, joista osa oli tosi hitaita, jotkut oli vähän hitaampia kuin mä ja joku ehkä aika lailla samaa vauhtia kuin mä, niin se on aika hankalaa, kun siinä tulee paljon ohituksia. Sitten kun joku hidas ohittaa jonkun tosi hitaan ja sitten siinä kestää ja joo, niin ei. Oli vähän sillai hankalaa, mutta oma vika, kun olin ehkä vähän normaalia myöhempään liikkeellä, että mä aloitin uinnin joskus 7:30 ehkä tai 7:20 tai jotain vastaavaa olin altaassa, niin jos olisin ollut tuntia aikaisemmin liikkeellä, niin ei olisi ollut tämmöistä ongelmaa, mutta en jaksanut herää 5:30.
niin tässä sitten lopputulos. Mutta mä sanoin tässä videon alussa jossain kohtaa, että on mielenkiintoinen viikko tulossa, niin nyt mä oon tässä matkalla Helsinkiin kuvaa podcastia, ei omaa podcastia, mutta kutsuttiin semmoitteeseen vaateaiheiseen podcastiin vieraaksi, jota yksi semmonen daami, semmonen Vilman, jolla on oma vaatemerkki, semmonen kuin Studios, niin se pyörittää semmoista vaatemerkkiä ja sit sillä on tommonen podcasti, missä puhuu niinku muotiin ja vaatebrändeihin ja tämmöiseen liittyvistä asioista, niin se kutsui mut sinne juttelee, niin mä oon nyt sit matkalla sinne. Ja on kyllä todella kaunis sää, täällä on aika pilponen, mutta on kyllä todella kiva sää ajaa, kun on näin kirkasta ja on sulatie ja näin. Mutta joo, semmoista on menossa tekeen tänään ja eikä siinä vielä kaikki. Huomenna ja ylihuomenna vasta onkin mielenkiintoiset päivät, mutta niistä sitten lisää huomenna. Mutta joo, hyvä treeni ja mielenkiintoinen tämmönen. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä tällaista podcastia oon äänittämässä, niin ihan mielenkiintoista nähdä, että millaista keskustelua siitä tulee. Mä sanoin, että mä en halua kysymyksiä etukäteen, että mitä multa niinku kysellään ja mistä me ollaan juttelemassa, koska mä jotenkin tykkään siitä ajatuksesta, että se on niinku autenttista se keskustelu, että mä en ole tavallaan liikaa miettinyt etukäteen, että mitä mä sanoin ja näin edespäin. Mutta ihan innolla odotan kyllä, että mitä tästä tulee. Nyt on 1,5 tuntia pyöräilty ja nyt mulla on noin 35 minuuttia aikaa olla hakemassa porukkaa, niin nyt mä menen nopea suihkuun ja sit pitää herättää Anni, kun mun pitää heittää se toiselle autolle ja näin. Ja joo, tuntuu ihan hyvältä toi pyöräily. Ois kyllä voinut vetää 1,5 tuntia vielä, mutta myöskin mulla on vieläkin silleen jonkun verran tukkosuutta, muuten ei tunnu yhtään kipeältä, niin joo, ehkä se, että ei nyt vielä tällä viikolla tullut niin älytöntä volyymiä, niin on ihan ok kuitenkin, kun edellisen 3 viikon aikana on 2 kertaa kipeänä, niin joo, mutta ensi viikolla taitaa olla enää 10 viikkoa aikaa skaboihin, niin sit pitäisi kyllä alkaa pääsee niin kunnolla hevosen selkään niin sanotusti, mutta kyllä tää tästä. Ei tarvitse enää. Ootas valmis? Nyt on kuvaukset kuvailtu, saatu purkkiin ne. Kello on 12:30 yöllä. Mä lähden tästä nyt hakemaan Huukista vähän syötävää Super Bowl kisakatsomoa varten. Mulla tulee pari kaveria, ketkä oli siellä kuvauksissa näyttelijöinä kautta malleina, niin tulee tänne ja sitten yksi kollega tulee kattelee peliä ja peli alkaa vähän vajaa tunnin päästä, niin mä menen nyt hakemaan meidän safkat, mitkä mä tilasin. Se on ollut aika lailla perinne tässä monta vuotta jo, että kisakatsomo täältä ja Huukista safkat just ennen kuin peli alkaa. Ja siellä on vielä sama tuttu kaveri aina myymässä siellä Huukissa tälleen Super Bowl sunnuntaina, niin sekin on ihan hauska nähdä häntä siellä sitten aina. Ja joo, on kyllä tosi tyytyväinen kuvauksiin. Tosi hienon näköistä materiaalia tuli. Ja mä voin tähän vaikka laittaa pikkusen jotain behind the scenes matskuu siitä. Ja mä toivon vaan, että se kun sinne kuvattiin semmonen mun monologi käytännössä siihen videon niinku rungoksi tai silleen, että siitä mitä mä höpisin siihen, niin saa tarpeeksi hyvää matskua, että siitä videosta tulee hyvä.
Kyllä mä luulen. Mua vaan alkoi ärsyttää niin paljon se, että minkä takia mä en ollut tuonut enemmän esille sitä, että kuinka paljon parempi False Dilemma on kuin muut tuotteet tässä samassa kategoriassa. Tärkeää False Dilemman vaatteissa on se, että me tehdään näistä kestäviä. Niitä pystyy käyttämään ja peseen ja peseen ja peseen ja se ei mene miksikään se tuote. Signature Collectionin on tarkoitus olla sellainen, että näitä tuotteita pystyy käyttämään käytännössä tilanteessa kuin tilanteessa. Eli meillä on college-housut, svetari, huppari ja sitten tämmönen quarter zippi, mikä mulla on tässä päällä. Mä pystyn varmistumaan siitä, että nämä tehdään semmoisissa työoloissa, missä ihmisen on hyvä tehdä töitä, koska mä oon käynyt niissä kaikissa paikoissa. Kuuletteko te, että mikään muu brändi, joka toimii tässä samassa kategoriassa, kertoisi teille näistä asioista? Missä niiden tuotteet valmistetaan, kuka ne valmistaa, mistä materiaaleista ne on, mitä hardwarea ne käyttää niiden jutuissa. Ei ne halua puhua näistä asioista, koska ne ei ole samalla tasolla kuin mitä ne on meillä. Hyvää huomenta. Nyt on viime aikoina kyllä vähän ollut semmonen huono tapa, että vaan pikkusen torkuttanut aamulla, kun mä oon herännyt. Tänään taas 10 minuuttia. Tänään on lyhyt 45 minuutin lenkki vaan. Kello on nyt vähän vajaa 6:30. Ja menen tänään toimistolle. Mun kaveri tulee kans tekeen sinne hommia ja menen käymään siellä tänään. Ja heitän Annin töihin ennen sitä, nyt on joku lakko taas. Niin Joo, mutta tässä mä puen tykkejä ja lämmintä päälle, niin mä käyn tuossa ulkona vetämässä se 45 minuuttia. Ja sitten sitten nopea sauna ja Anni töihin ja itseni töihin. Ei kyllä eilinen brick workout oikeastaan tunnu hirveästi kyllä missään, ainakaan nyt. Katsotaan sitten, kun mä pääsen tonne ulos juoksentelemaan, mutta tuntuu kyllä ihan freshiltä. Väsyttää vaan. Oli kyllä aika pitkä viikko ja viikonloppu, että ehkä se selittää. Tuli ihan hyvä tunne, mutta silti jotenkin olisi kyllä tehnyt mieli jäädä tonne sängyn pohjalle. Perkele. Siis mä en ymmärrä. Siitä on monta viikkoa jo, kun mä oon ollut kipeä. Tai että mä oon niinku ollut terve nyt jo pitkän aikaa. Mut ensin mun nenäntukkoisuus ei mennyt lähteä millään pois. Se johtuu ilmeisesti nenäsuihkeen käytöstä osittain ainakin. Sitten kun se lopetti, niin asiat meni hyvin. Mutta tää yskä, siis välillä tulee tämmösiä ihmeellisiä yskän kohtauksia ja mä en tiedä, ne ei mennä pois millään. Mutta joka tapauksessa, nyt on lauantain juoksutreeni vedettynä. Oikein hyvä fiilis siitä. Aika kevyttä vauhtia. Mä tein silleen, että mä vedin ensimmäisen puoli tuntia 6 kilometriä tunnissa, mikä on käytännössä semmonen, että sen nyt pystyisi vielä käveleen 6 kilometriä tunnissa. Eli eka puoli tuntia 6 kilsaa tunnissa, toinen puoli tuntia 6,4, sitten kolmas puoli tuntia 6,8 ja sitten viimeisen puoli tuntia mä splittasin 7,2 ekan vartin ja viimeisen vartin 7,5. Ja ihan lopussa, siis 7,5 välillä vähän nousi syke yli niin kuin PK-alueen, mutta mä oon tosi tyytyväinen siihen, että mä kuitenkin tein se kutonenkin, se oli semmoista hokihölkkää, mutta kuitenkin niin kuin juoksuaskellusta, niin oon tosi tyytyväinen siihen, että vasta siellä niin kuin käytännössä tunti 3 vartin jälkeen ja siellä 7,5 niin nousi syke yli sen 135 minkä alapuolella mä koitan sen pitää.
noissa PK-jutuissa. Niin oikein hyvä fiilis siitä. Ja nyt mä menen näkemään mun kaveria ja mennään lounaalle Eduun. Ja joo, mikäs sen parempi tapa aloittaa lauantai kun 2 tunnin hölköttelyt ja sit vähän Eduun syömään lohkoperunoita ja jumbopullaa ja sellaista. Spicy. Anni tuli ottaa videoa, koska mulla on kuulemma jokseenkin hikinen selkä. Niin, Mä ei halua nähdä sitä, mä en näytä sitä niille. Joo. Nyt on tunti 44 minuuttia vedetty tästä 4 tunnista. Hyvä moro! Yes sir. Tää on vähän niheetä tässä brikkitreenien tekemisessä, kun ei ole juoksumattoa, niin tää nyt sitten perkele sentään. On vähän mitä on tää tämmösessä. Ja kyllä shortseissa on niin jumalattoman kuuma. Tulee tossa sisällä pyöräillessä, että ihan niin kuin tosi lämpimästi pukeutuminen tänne ulos ei kyllä käynyt mielessäkään. Eikä siis, no niin kuin näkee tästä lammikoista, niin eihän täällä kylmä oo. Tai jotain nollan paikkeilla. Joo, perkele. Mistäköhän mä löytäisin jonkun pätkän, mitä olisi kiva juosta. Mä oon korjatettu nää mun kengät, mutta ei nääkään. Ja tunnen nyt jo kuinka sukkaan meni vettä. Olisikohan tossa semmonen paikka, mitä mä voisin juosta. Juu, nyt löytyy hyvä paikka. Tässä. Tääkin on vähän höttöä, mutta ei sentään jumalauta. Sellaista vähän nilkkarallia kyllä, mutta ei sellaista, että joutuis tossa ihan pahimmassa loskassa menee. On tää hienoa. Ei tää yhtään niin hienoa jossain Texasin lämmössä kuin tällaisessa etätekevässä. Nyt on bike fittistä tehty. Ei mitään ihan älyttömiä, tai no joo. Penkkiä siirrettiin tai satulaa siirrettiin 1,5 senttiä ylöspäin ja sitten pikkusen sen mukana siirrettiin myöskin sitä ohjaustankoa, niin laitettiin sinne lisää spaceria. Sitten mä ostin tällaiset S-Worksin kengät ja sit sinne uudet pohjalliset ja sitten mä ostin tällaisen 2 pullopirikkeen ja vähän lubea. Ja siinä taisi sitten ollakin mun ostokset. Kyllä siihen sai vähän rahaa kuluakin sitten. Joo. Nyt ei tarvitse sitten miettiä sitä, että onko pyörä ihan päin persettä. Kun on käynyt ammattilaisen kanssa katsomassa ne läpi. Nyt sitten nokka kohti Tamperetta ja sitten pitäisikin mennä juokseen. Nyt on harvinaislaatuinen päivä, kun kävin hakemassa päivän toisen monsterin tosta Tiirien ABCltä. Siis väsyttää sillain, että nyt kun mä pääsen himaan, niin pitää mennä suoraan salille juokseen se 2 tuntia. Niin nyt tein harvinaisen päätöksen, että juon toisen energiajuoman. Käytännössä ainoat ajat, kun mä juon niin kuin enemmän kuin 1 energiajuoman päivässä, niin on silleen, että just, että jos vaikka Helsingistä on matkalla himaan yöllä tai myöhään illalla silleen, että tuntuu, että on edes pieni vaara, että vois nukahtaa rattiin tai jotain vastaavaa, tai sanotaan, että kokee, että on apua siitä, että juo tommosen, että ei ole semmonen olo, että tarvii pelätä sitä, että tulisi
tulisi uni tai näin, niin sit juon, mutta tää on nyt tällainen päiväsaikaan, niin suht harvinainen, mutta ei auta. Nyt täytyy puskea läpi tästä, että saa sen tämän päivän juoksutreenin tehtyä, niin otetaan vähän dopea, että saadaan se aikaiseksi. Nyt Tampereella ajamassa salille. 2 tunnin juoksu tarkoitus tehdä ja sali menee kiinni 2 tuntia 7 minuuttia päästä, niin paljon tän paremmin ei olisi kyllä voinut nämä aikataulut mennä, että todennäköisesti saan just tehtyä ton mun treenin ja kuitenkin joutu suht aikaisin tänään aamulla herään, että pääsi sinne Porvooseen, niin aika lailla just eikä melkein mennyt nää aikataulut kyllä. Sitten vielä kerätään sen jälkeen menee Anninkaan elokuviin ja mahdollisesti hoitaan yksi juttu noihin vaatejuttuihin liittyen sitten vielä sen jälkeen. Katsotaan mahdollisesti ehkä, mutta joo, aika pitkä päivä tulossa joka tapauksessa, mutta kiva, että tämän kaiken nyt sai kuitenkin mahtuun tähän päivään ja sitten kerätään vielä kattoon Dune 2 Annin kanssa leffaa ja sitten katsotaan, että miten riittää energiat vai meneekö huomiselle noin. Vähän siis roudataan tosta, mulla on ollut noit kenkiä tossa mun autotallissa, niin mä roudaan niitä tonne, missä meillä on kaikki muut vaatteet ja kengät. Se on pitänyt jo pitkään tehdä, mutta en oo saanut aikaiseksi. Sitten pitäisi inventoida ne ja katsoa, että saldot on netissä oikein ja näin. Joo. Nyt on juoksut juostu. Täkähän siitä tuli 13, vähän reilu 13 kilsaa. Vähän ärsyttää kyllä. Sen verran myöhässä olin, että en kerennyt vetään 2 tuntia. Tunti 55 minuuttia vaan kerkes vetää. Ei sillä, että sillä olisi todellisuudessa mitään muuta merkitystä kuin se, että mun OCD-virittyneet aivot harmittelee sitä, että se ensimmäinen numero ei ole kakkonen siinä treeniajassa, mutta joo, mutta aika hyvä kuitenkin, että sain noinkin hyvin tänään onnistuun, että meni noin aikataulut noinkin kivasti. Ja nyt kotiin pesulle ja sitten lähdetään Annin kanssa katteleen Dune 2. Sitten on vuorossa uintitreeni. Tänään jotenkin väsyttää normaalia enemmän kyllä. Torkutin 10 minuuttia poikkeuksellisesti, mutta joo, nyt jotenkin kyllä ei kiinnostaisi lähteä uimaan pitkälti ihan vaan väsymyksen takia, mutta jotenkin nyt jo se ajatus siitä, kun hyppää sinne altaaseen ja se vesi on silleen vähän viileätä, niin olisi kiva vaan mennä tonne peiton alle nukkuun, mutta ei auta. Pistetään vettä pulloon ja lähdetään kohti Kalevaa. Tänään aamulla, kun mä heräsin tossa joskus kukonlaulun aikaa, mä olin silleen, että mua ei niinku kiinnostaisi mennä nyt uimaan. Ja olisi saanut kyllä oikeasti varmaan enemmän irti siitä, että olisi jäänyt himaan tekemään jotain mielikuvitusharjoituksia kuin mitä sain siitä, että uin ton jonkun 2,5 kilsaa tai mitä ikinä nyt uinkaan tossa. Jonkun 2,5 kilsaa. Siis mä en ymmärrä, että minkä takia Kalevan uimahallissa tossa joku 8 pitkää rataa. Miksei yksikään niistä voi olla nopeat uimarit tai joku vastaava. Niinku, kuvitelkaa tää. Te ootte jossain all inclusive hotellimajoituksessa jossain etelässä, missä on semmonen uima-allas, missä ei ole niinku tarkoitus uida, vaan niinku lillua. Ja sitten näette siellä jonkun semmosen vanhemman herrasmiehen uimassa rintaa tällainen näin idyllisesti ja merimaisemat siellä takana ja aurinko paistaa.
Ja nyt sit kuvitelkaa, että tää sama kaveri ui teidän edessä tuossa radalla, kun te yritätte saada oikeasti niin kuin uimatreenin aikaiseksi. Ja sitten, ei se mitään, siinä ui semmonen sun edessä, sä voit ohittaa sen. Mutta sit kun siinä on niin jumalattomasti siinä radalla niitä muita tyyppejä, ketkä kaikki ui sitä samaa rinulia, rintauintia, kun itse yrität uida vaparia ja päästä eteenpäin, niin sit siinä tulee semmonen possujuna siinä toisella puolella. Silleen 4 tai 5 peräkkäin näitä tämmösiä näin. Ja siis mulla ei ole mitään ongelmaa, siis kaikki on tervetulleita niinku uimaan, mutta voisiko siellä olla semmonen rata niille, ketkä oikeesti niinku yrittää oikeesti niinku uida, eikä vaan, siis viereisellä radalla polkujuoksijat, tai miskä niitä kutsutaan, ketkä juoksee siellä uima-altaassa, niin ne meni samaa vauhtia. Ne meni samaa vauhtia kuin nää, ketkä ui mun kanssa samalla radalla. Ja niitä oli joku 8 siinä mun kanssa samalla radalla, tai 7 tai jotain. Niin miten mun on tarkoitus saada hyvä uintitreeni aikaiseksi, kun mä joudun pujottelemaan. Se oli uintipujottelua. Se ei ollut uintia, vaan se oli uintipujottelua. Joo. Ja just semmosena aamuna, kun mua ei olisi edes kiinnostanut tulla tänne. Mä olisin halunnut jäädä himaan. Mutta joo, mä postasin eilen YouTube-video. Mä oon kuvannut mä oon kuvannut videoita tästä mun Ironman treenaamisesta sillä ajatuksella, että mä teen niistä semmosen YouTube-sarjan, missä mä menen siitä, että mä oon en kovin hyväkuntoinen siihen, että mä teen sen Ironmanin. Ja mä postasin eilen ensimmäisen videon. Sitten mä olin silleen, että en mä niinku kehtaa sanoa tästä mihinkään, koska ihan sikakiusallista niinku yrittää tehdä jotain some-kontenttia ihan tosissaan, kun ei osaa tehdä some-kontenttia. Mä olin silleen, että jotenkin kiusallista tehdä tällaista. Mut sitten myöskin kiusallista on se, että siellä ei ole yhtään katselukertaa siellä videossa. Niin mä olin silleen, että pakko mun nyt on jollekin tästä kertoa. Niin tossa on linkki sinne. Käykää kattoon tai älkää. Niin jos jotakuta jostain syystä kiinnostaa. Yleensä mä ränttää kyllä niissä videoissa niin pahasti. Nyt tänä aamuna vaan jotenkin meni niinku todella pahasti huuruun. Mutta jos kiinnostaa katsoa enemmän jostain käsittämättömästä syystä sitä, kun mä höpötän kameralle mun onnistuneista ja epäonnistuneista treeneistä ja motivaatiosta ja jotain muitakin juttuja kuin treenaamiseen liittyviä siellä välillä, niin käykää ihmeessä katsomassa. Saatan ehkä postata toisen videon, jos ensimmäinen saa 2 katselukertaa. Perkele. Mä unohdin kertoa kaikista tiltauttavimman asian tosta äskeisestä uinnista, joka oli se, että jossain kohtaa siihen jäi 2 henkilöä seurusteleen siihen radalle. Siis seisoon siihen radalle jutteleen. Niin pitkäksi aikaa, että mä kerkesin 2 kertaa uimaan siitä niiden ohitte. Ekalla kerralla, kun mä uin siitä ohitte, niin se toinen niistä seisoi niin keskellä, että se oli niinku keskellä sitä allasta. Se seisoi sen keskiviivan päällä. Oikeesti, siis mun meni niin pahasti huuruun. Mut hei, aurinko paistaa, kattokaa kuinka kauniisti. Posin kautta. Kuvaatko sä? Joo. Okei. Matkalla kohti vuosipäivä juhlintoja. Aika laimeet juhlinnat kylläkin. Mutta joo, Anni kuvaa. Anni ei tiedä mihin me ollaan menossa. Se on esittänyt jonkinnäköisiä arvauksia, jotka on osittain sinne päin, osittain ei sinne päinkään. Siitä mitä me ollaan tekemässä. Ja kuten aina matkalla Helsinkiin taas terveelliset matkaajat ennen kaikkea. Joo. Voi olla, että tänään on jonkinnäköistä ruoan syömistä ainakin luvassa. Niin mä vähän ehkä huonosti mun tämän päivän ruokailut niin kuin ajoitin ja säärin ennen tätä, niin nyt sitten tarvii vähän energiaa Panterista ja meillä saattaa olla täällä toinenkin karkkipussi autossa, mistä saada vähän energiaa tähän ajomatkalle. Ja
nyt matkalla kohti määränpäätä X. En mä kerrokaan vielä mihin mennään. Ainakaan Anni. Te saatatte jo tietää kyllä mihin me mennään. Itse asiassa tiedättekin. Antti ei tiedä. Mä en tykkää. Joo, selvä. Nähdään määränpäässä. Nyt ollaan hotellilla. Mä oon huono vlogaaja, kun mä en tainnut näyttää tätä. Tässä oli hienoja suklaita. Ja oikein herrasuonia. On kyllä aika hyvän näköinen hampurilainen. Morjes. Onko hyvä? Hyvä, ettei sanotuksessa. Jotain on tehty oikein silloin, kun hampurilainen maksaa 35 € ja kun sä puraset sitä ekaa kertaa, niin sä ymmärrät täysin, minkä takia se maksaa sen. Täällä on jotain tryffeliä, niinku sheivattua tryffeliä täällä seassa ja jotain. Älyt. Joo, nyt dinneriltä takaisin ja oli kyllä paras hampurilainen, mitä on ehkä ikinä syönyt. Voi olla kyllä vähän recency bias, että mä en voi olla, että joku hamppari jossain on joskus ollut parempi, mutta vaikea kyllä, en muista, että olisi ollut. Toinen hyvä hamppari on tuolla Serlachius-museossa Mänttä-Vilppulassa. Siellä on erinomainen hamppari, mutta tää oli kyllä paras. Mä en siinä tilatessa tajunnut tai en huomannut siitä menusta, että siellä on tryffeliä siellä seassa ja se maistui niin hyvälle. Se oli ihan sairaan hyvä. Sitten mä hölmöilin ja tilasin tarttatäänin, mikä on siis omenapiirakka. Ja mä oon allerginen omenalle, mutta jos se on niinku laitettu tarpeeksi, vaikka joku mäkkärin omenapiirakka, niin mä pystyn syömään. Ja mutta noita ei ollut ehkä noita omenoita ihan tarpeeksi niinku kypsytetty tai jotain. Että mulle tuli kyllä siitä niinku allerginen reaktio. Ei mitään massiivista, mutta kuitenkin mieluummin ei ottaisi sellaista reaktiota, kun ottaa, että niinku alkoi kieli kihelmöimään ja korvat kutia ja silleen. Mutta nyt se alkaa jo laskea, niin ei ole hätää. Mutta joo, suosittelen, jos Helsingissä päin oleskelee, niin toi hamppari oli otherworldly. Todella hyvä. Mitä sä syöt? Kaiken näköistä. Täällä menee juustoja ja pieniä herkkujakin. Tänään oli tarkoitus vetää tunnin juoksu ja onneksi oli semmonen aika lyhyt juoksu merkitty, koska mun vatsa jotenkin ei ole tuntunut tänään kauhean hyvältä. Menin juokseen ja vedin jonkun reilu 40 minuuttia, oli silleen, että okei, et ei. Mutta onneksi nyt osu tämmöiselle päivälle, että ei ollut mikään älyttömän pitkä. Juoksu taisi silleen, että mä vedin jonkun reilu 40 minuuttia tunnista, niin
ihan sama. Tai ei ihan sama, mutta ei niin iso ongelma kuin se, että jos mun olisi pitänyt vetää vaikka 2 tunnin juoksu ja sit olisin voinut vetää vain 40 minuuttia tai näin. Tai sitten mä olisin ehkä pakottanut itteni vetää enemmän, mutta joo, tällaista. Mä en ole varmaan muistanutkaan sanoa, mutta meillä on täällä tämmönen porukoiden koira kylässä. Niin, porukat on Espanjassa käymässä, niin Hilma on täällä meidän seurana. Niin, ollut nyt hetken aikaa. Hän selvästi tykkäsi tästä hupparista, kun meni sen päälle nukkuun, mutta Hilma, mä varastan nyt tämän hupparin itselleni, jos ei haittaa. Se on just mun kokonenkin, niin mä otan sen. Niin. Jorgit tykkää tästä hupparista, koska tässä on Turre. Se on mun porukoiden edellinen, mun lapsuuden koira. Niin, Hilma, tykkääkö säkin, kun siinä on Turre? Niin, tykkää. Anni on täällä laittanut meille amerikkalaisia pannukakkuja, kun mä pyysin. Ne on ihan sika hyviä. Anni teki näitä parina päivänä viime viikolla. Ehkä joskus. Viime tai toissa viikolla joskus. Oi. Sitten mä laitan siihen vähän kermavaahtoa. Ilmallekin maistuisi. Joo, Hilma ei kyllä saa pannukakkua, mä oon pahoillani Hilma. Siirappia. Ja vaahterasirappia. Laitat sä En ehkä. Okei. Joo, selvä. Mutta halusin näyttää, kun Anni teki meille hienoja pannukakkuja ja maittavia. Silloin kerran, kun mä tein näin, niin kannattaa näyttää. Totta kai. Viikko taas aloitettu jälleen puntilla, niin kuin yleensäkin. Joo, puntti tehtynä. Mä laitan tähän vähän video, mikäli mä sain semmoisen, missä mä näen siinä ruudussa. Ja joo, hyvä puntti ja tosiaan niin kuin oon sanonutkin, niin mä nyt tänä torstaina muutan Tukholmaan. Mä oon siellä elokuuhun asti. Kyllä mä tuun käymään Suomessa välissä, mutta kuitenkin siellä asustan. Ja sit niin nyt tää viikko on sit semmonen, että pitää pakata, mennään sinne autolla. Mun porukat lähtee saattaa mua, niin mennään sinne autolla 300 ja sitten ne ajaa 2 auton sieltä takaisin. Niin paljon helpompi saada kuljetettua tavaraa, kun mulla on aika paljon kamaa tän triathlonin ja muutenkin 5 kuukaudessa kun muuttaa, niin tietysti haluaa aika paljon kaikennäköistä vaatetta sun muuta mukaan, niin tää tulee korkeintaan saman hintaiseksi mennä auton kanssa lautalla tai risteilijällä kuin mitä olisi maksanut, että olisi kaikki lisälaukut sun muut ja sit olisi ollut vielä jumalaton homma siellä toisessa päädyssä tai molemmissa päädyissä niiden kamojen kanssa. Niin tää on mun mielestä ihan fiksu tapa tehdä tää. Niin joo, niin pitää sitä vähän pakkailla ja silleen pitäisi yhdet kuvat vielä ottaa noista vaatteista, että kaikki on valmista siihen, kun pitäisi dropata noin uudet vaatteet. Ja mä oon silloin Ruotsissa, kun ne droppaa. Hyvin todennäköisesti, jos se nyt, niin mä oon varmasti Ruotsissa silloin, kun ne droppaa, niin Anni saa sit hoitaa täältä niiden lähettämiset sun muut. Ja joo, mutta yhdet kuvat pitäisi vielä ottaa niitä varten. Ja mä ajattelin, että mä voisin räpsästä ne, jos mä saan hoidettua mallit paikalle ja näin. Mutta semmoista. Ja sit niin mä viime videossa sanoin, niin mä haluaisin vähän jotain Tampere-juttuja tehdä. Eilen käytiin Huukissa syömässä ja tänään mä ajattelin mennä lounaalle Nanda Deviin, mikä on mun ehkä lempi lounasravintola Tampereella. Ihan sairaan hyvää intialaista ruokaa. Ja sit mä ajattelin, että mä käyn Cafe Normalista hakemassa jääkahvin ja vien ehkä Annille, yllätän Annin ja vien sille töihin semmosen jääkahvin kanssa ja semmosia juttuja. Niin joo, nyt mä käyn, mulla on sauna lämpiämässä tossa ja mä käyn saunassa ja sitten no mulla on tossa vähän vielä kenkiä tossa autotallissa, mitkä mä voisin siirtää tonne, missä meillä on kaikki muutkin kamat, niin voisin ne ehkä siirtää tai pakata autoa ja sitten mennä Nanda Devin lounaalle ja kyllä tässä on kaikkea kivaa väsättävää tänään.
Ja joo. Poikkeuksellisesti ehkä toi pakkaaminen pitää nyt aloittaa vähän aikaisemmin kuin yleensä. Yleensä mä pakkaan korkeintaan edellisenä päivänä ennen kuin mä lähden reissuun, mutta nyt joutuu ehkä vähän aikaistaan sitä. Nyt on vedetty napa niin täyteen intialaista, että vois kieriä himaa, mutta sain sopivasti just ennen kuin olin lähdössä tänne niin tekstarin, että noi uuden dropin vaatteet niin on valmiita pesulassa. Eli mä en muista, onko mä siitä sanonut, mutta mä pesen tai pesetän kaikki noi niinku puuvilla tuotteet, teepaidat, hupparit sun muut ennen kuin ne myydään. Eli ne kaavoitetaan silleen, että niihin kaavoitetaan se kutistuma ja sitten ne pestään, jotta sit kun asiakas saa ne, niin ne ei kutistu ekassa pesussa, kun asiakas pesee ne. Niin mä tällä kertaa vein ne ekaa kertaa nyt tohon solpesulaan. Tuohon, mikä on ihan tässä vieressä, missä tää intialainen oli, niin tää meni oikein sopivasti. Mä hain ne nyt siitä ja sit vien ne tonne varastolle. Ja sit tänään illalla myöhemmin otan vähän kuvia. Sain yhden mun friendin tuleen kuvattavaksi siihen niin kuviin. Tulee siis ihan vaan semmoset kuvat, mitkä tulee niinku verkkosivuille ja siis varmasti Instagramiin laitan ne myöskin, mutta niinku semmoset verkkosivutuotekuvat ensisijaisesti. Niin nappastaan semmoset ja joo, ja sit pitäis niitä kenkiäkin siirrellä, mutta voi olla, että se menee sit huomiseen. Mutta oikein hyvä, että nyt sain noi tuolta, niin mulla on varmasti sit oikein kokoiset tuotteet niihin tämän päivän kuvauksiin, kun sitten on kaikkia koko ajan, kun mä käyn hakemaan ne tosta. Ja joo, semmoista. Mä otan noi tosta, sitten mä taidan käydä hakemassa ne kahvit. Yllätän Annin kahvilla. Ja sitten vien varmaan ne kamat varastolle. Lajittelen ne ja otan niistä inventaarion ja semmoista. Vuodan suorastaan. Ja joo, tää oli nyt viimeinen. Ei ollut viimeinen treeni Suomessa. Huomenna aamulla käy vetämässä uintitreenin vielä, mutta tämän jälkeen, tai tänään pitää pistää tää pyörä tästä pakettiin ja sit vähän yytsiä, että kuinka paljon autoa jää tilaa tän jälkeen ja niin. Eilen illalla oli vähän semmonen tukkonen olo nenässä ja tänään aamulla kun heräsin, niin oli myöskin vähän tukkonen olo nenässä, mutta ajattelin, että ihan niin paha ei oo, että skippaisin tän treenin. Vähän mietin sitäkin, mutta mä ajattelin, että ei, että en mä skippaa. Ja nyt on jo paljon parempi olo ja pitää toivoa, että tää ei pure mua perseeseen, että mä huomenna vaikka herää kipeänä tai jotain, mutta yes sir. No niin, joulu on täällä. Joulu on täällä. Katsotaas. Nike Racing. No niin. Tulee mukana tämmönen pussukka. Thank you very much. Ja sitten vitsi tää on kevyt tää kenkä. Siis jos niinku vertaa normilenkkareihin, niin aivan uskomattoman. Mitäköhän? Nää on varmaan jotain eri ennätyksiä, mitä näillä kengillä on tehty, mitä tähän on printattu, koska täällä on jotain 4,59,59. No en mä tiedä, näissä on kyllä kaikissa joku 59 loppu, niin ei näistä ole oikeesti mitään ennätyksiä. Jes. Mulla on nyt kyllä vähän, ehkä nää nahkahousut ei parhaat näiden kenkien kanssa, mutta eikä myöskään nää
sukat, mitkä mulla on, mutta kokeillaan joka tapauksessa näitä jalkaa. Onko mun suositukset jossain? Mun kontenttimanageri tuolta Framein ulkopuolelta sanoi, että mun pitäisi vaihtaa housut tähän videolle, niin mä käyn nopea vaihtamassa housut, älkää menkö mihinkään. Nyt meillä on sopivat sukat. Sitten toivotaan, että nämä kengät mahtuu mulle jalkaan, koska ne on tosiaan puolikokoa pienemmät kuin mitä mä oon yleensä käyttänyt. Mut musta tuntuu, että mulla on yleensä ehkä ollut vähän väliät kengät niin kuin yleisesti. Niin toivotaan parasta. Sehän sujahtii. Ai vitsi, nää on hyvän tuntuiset. Nää on jotkut avaruussukkula toisen alassa. Siis tuntuu kyllä todella miellyttävältä jalkaa. Ei nää kyllä yhtään pienemmät saisi olla, että mulla on varmasti aika lailla ihan vähän tonne jää tonne tilaa. Nää on ehkä itse asiassa aika täydellisen kokoiset. Ja onhan nää nyt sairaan hienot. Mä astuun siihen vähän lähemmäs kameraa näyttää. Mutta joo, tällainen. Tuolta näkyy toi carbon fiber plate, mikä tuolla on, ja tällaiset. Näillä pitäisi nyt sit päästä niinku ihan sairaan lujaa. Katsotaan, ei ainakaan jää lenkkareista kiinni se, että pärjäänkö mä maratonin. Mutta oli hyvän tuntuiset. Tykkään. Hyvä ostos ja tuli vielä onneksi ajoissa, niin kerkeen ottaa nää Ruotsiin mukaan. Mulle pitäisi olla vielä tulossa mun uintilasit, mitkä mä tilasin. Niistä mä en tainnutkaan sanoa mitään. Ne on semmoset custom uimalasit, mihin mun niinku naamasta otettiin skannaus sitä varten, että ne tehtiin. Ja ne on toissapäivänä ollut jossain Helsingin sorting facilityssä. Mä toivon, että tänään vielä tulisi, mutta en osaa sanoa, että koska ne tulee. Toivottavasti tänään ne kerkeis mukaan reissuun. Mä kerkeisin treenaamaan niillä siellä Ruotsissa ennen Texasia, mutta ne on sairaan jees. Nyt alkaa pakkaamisprojekti. Pikkusen yli vuorokausi ennen kuin laiva lähtee huomenna Helsingistä. Tätä aikaisemmin olisi ollut ihan mahdoton aloittaa pakkaamista. Mä aloitan sillä, että mä laitan ton pyörän pakettiin. Katsotaan kuinka helvetillinen homma siinä on. Kello on nyt 4:15, niin katsotaan, että mihin mennessä mä saan sen pakettiin. Toivottavasti se menee sulavasti, mutta hieman epäilen. Kello on nyt pikkusta vaille 6. Kuten näkyy, niin multa vaatteet lähtenyt päältä. Oli sen verran homma, mutta pyörä on nyt tuolla. Joo, en tiedä pakkasinko sen oikein. Kyllä mä luulen, että mä pakkasin sen oikein. Oli kyllä hommansa saada se tonne, mutta nyt kun sen on kerran tehnyt, niin mä luulen, että se onnistuu paremmin jatkossa. Mutta joo, oli pieni taistelu, mutta nyt se on siellä. Nyt voi sitten katsoa muita juttuja. Kävin postista hakemassa äsken nämä, eli nämä on, unboxataanpas vähän. Nämä on mun uudet uimalasit. Nämä on tehty tosiaan mun pään mittoihin. Tai niinku, sillä tehtiin semmonen naamaskannaus, vähän niin kuin tekis Face ID-skannauksen ja sit sen perusteella noi duunaa customit. Tai joku, mun mielestä nää tuli Tanskasta. Ja
Joo, sain vähän kummallisia katseita äsken, kun olin siellä hakemassa näitä lähipostista, kaupasta, S-Marketista, kun mä olin shortseilla. Sitten näillä mun, no mitä mä nyt saan näillä karvatossuilla ja tällainen näin oli liikenteessä. Siis mä oon niin hängri. Mä en syönyt tänään mitään muuta kuin leivän. Kello on 20.02. Ja toi pakkaaminen on stressannut, joka on hyvin harvinaista, yleensä stressaa mitään, mutta jotenkin harva asia on niin perseistä kuin laukkujen pakkaaminen, varsinkin kun on lähdössä 5 kuukaudeksi johonkin, niin Joo, nyt mä menen Panchosta hakeen mulle ja Annille hampparit ja sitten mennään kotiin ja sitten Anni on todennäköisesti siellä pakannut loppuun kamat, niin sitten voidaan, mä ehkä heitän ne kamat tähän autoon ja sitten sen jälkeen voidaan rauhoittua, kattelee vähän telkkaria silleen. Nyt lähdetään sitten tekemään viimeinen treeni Suomessa ennen lähtöä. Joskus noin 4 tunnin päästä lähdetään, porukat lähtee saattaa mua sinne Ruotsiin. Tai mennään yhdessä niiden kanssa risteilyllä tai veneellä, mitä ikinä, Ruotsiin. Ja sitten ne ajaa sieltä pari päivää myöhemmin sen auton pois. Ja sitten mä otan nyt autoa sinne. Niin joo, niin nyt mä lähden uimaan. Ja joo, sit pitääkin kohta alkaa ja lähteä Ruotsiin. Katsotaan sitten vähän tarkemmin näitä. Nää tulee tämmössä hienossa boksissa. Wow, näissä on tämmönen mielenkiintoisen muotoinen tää linssi. Tossa on tommoset. Joo, mä kerron teille sitten uinnin jälkeen, että oliko nää mistään kotosi. Mä näytän vielä tältä puolelta, mutta toi on aika mielenkiintoisen näköinen, tosi erilainen kuin mitä muut lasit, mitä mulla on ainakaan ollut. Toi on niin kuin jotenkin tosi syvän näköinen niin kuin toi. Ja kuten tästä huomaa, niin ne on ihan eri muotoiset. Jos mä nyt osaan kuvata näitä suurin piirtein suoraan, niin ne on vähän eri muotoisen näköiset noi eri silmät. Ihan siistit. Toivottavasti nämä toimii. Nyt on viimeinen treeni vedetty Suomessa. Mun intrusive thoughts otti vallan. Mulla oli tarkoitus vetää 8 × 400 eli 3200 metriä 400 metrin intervalleina. Sitten kun mä pääsin tonne, mä olin vaan, että voi perse, että täällä on kyllä sen verran jengiä tässä altaassa, että tästä ei tule mitään tästä niin kuin intervallien vetämisestä. Että sen verran joutui pujottelemaan taas ja näin. Sitten mä olin silleen, että mä nyt alan uimaan ja katsotaan kuinka paljon mä vedän. Että ehkä mä vedän kuin tonnin tai 1,5 tai jotain ihan vaan, että saa vähän niin kuin pidettyä tuntuman yllä vedestä. Sitten mä olin hetken matkan jälkeen silleen, että ehkä sitä voisi 2 tonnia vetää. Sitten mä olin silleen, että jos sitä nyt vetäisi sen 3 tonnia, kun 3200 oli tarkoitus vetää. Ja sitten mä olin silleen, että että jos sitä nyt on vetämässä sen ja nyt ei kuitenkaan tehnyt sitä treeniä silleen kun piti, vaan teki niinku putkeen, niin jos sitä sit kuitenkin vetäisi 4 tonnia, että olisi se Ironman niinku etäisyys tai vähän pidempi, niin vedetty kertaalleen ilman taukoja, että mä vedin koko treenin putkeen, niin mä nyt vedin sit loppujen lopuksi 4 kilsaa, joka on pisin uinti, mitä on toistaiseksi tehnyt. Ja kyllähän se niinku aika tylsää on tuolla altaassa vetää noin pitkä matka. Noi uimalasit oli ihan sairaan hyvät, siis voin todella lämpimästi suositella kyllä. Mutta joo, ei, tylsää se vaan oli. Ei siinä mitään muuta oikeastaan ollut. Välillä vähän hapotti, koska siinä oli mun lisäksi siinä altaas suurimman osan ajasta 2 tai 3 semmoista naisuimaria, ketkä oli aika nopeita
Mä olin vähän nopeampi kuin ne, mutta 2 niistä ui rintaa, mikä oli niinku silleen aika impressive, että ui sitä vauhtia rinulia. Ja sitten yksi niistä ui vaparia vähän hitaammin kuin mä, mutta sit siellä oli sen lisäksi semmonen mies, joka ui niin saatanan hitaasti, että siis se ihan niinku aiheutti kaikissa meissä varmasti päävaivaa ja vähän jopa melkein vaaratilanteita, kun sitä piti koko ajan olla ohittamassa. Niin sit yhdessä kohtaa mäkin meinasin törmätä yhteen niistä daameista, kun mä just olin ottanut kunnon ponnistuksen päädystä, niin meinasin vetää sitä päin, mutta onneksi oltiin molemmat hereillä. Mä väistin toiselle puolelle ja se väisti toiselle puolelle eikä sit osuttu toisiimme, mutta joo, oli aika niheä se, että siinä oli toinen rata siinä vieressä, missä se mies olisi voinut ihan hyvin mennä uimaan. Ja me oltais sulassa sovussa siinä, minä ja ne 3 daamia uitu varmasti niinku ilman mitään ongelmaa. Mutta ne uimalasit tuntui todella hyvältä. Treeni tuntui hyvältä. Ainoa vaan siis välillä hapotti, kun joutui vetämään semmosia niinku maksimispurtteja, että sai jonkun ohituksen tehtyä niinku järkevästi, mutta muuten ei mitään. Ihan tosi jees. Ja nyt sit noin 45 minuutin päästä ollaan alustavasti sanottu porukoiden kanssa, että pitäisi lähteä ajaan kohti Helsingin Risseä, Lauttaa, mikä onkaan. Mä ajattelin, että mä nyt kerran vielä kuitenkin sitten vien Annille töihin kahvin. Se ajattelee, että me ei nähdä enää ennen kuin seuraavan kerran Tukholmassa, niin mä nyt ajattelen, että mä käyn vielä ihan nopeasti hakeen sieltä Cafe Normalista kahvit ja vien Annille kahvin ja itselleni kahvin ja sit menen kotiin ja katon vielä vikat kamat, mitkä otan mukaan. Nyt on varmasti kaikki. Mun pitää muistaa ottaa mun tyyny esimerkiksi, mun niska on tosi herkkä. Mä oon nukkunut samalla tyynyllä ihan sikakauan. Se on ollut mulla mukana Kiinassa, se on ollut mulla mukana Lontoossa, se on ollut mulla mukana mun mielestä Jenkeissä. Niin mä otan sen nyt taas mukaan. Ja sit on vähän jotain juttuja vielä himassa, mitkä pitää katsoa. Mut joo, sit lähdetään nokkaan kohti Ruotsia. Anni oli kuulemma vähän odottanutkin, että mä tuun käymään. Jos jonkun yllätyksen tekee 3 päivää putkeen, niin sit se ei kuulemma enää yllätys. Voi vitsi. No, mutta oli kiva käydä sitä vielä moikkaamassa. Ja nyt sitten kiireen vilkkaa hakee vikat kamat. Tää on suht täynnä tää auto, niin kuin näkyy. Mutta joo, vikat kamat vielä ja sitten hakeen porukat ja sitten nokka kohti Helsinkiä.